Halo, se Kalle oli minun isoissäni serkku. He olit molemmat poliissilloin. No vanhoilla päivillä Kalle alkoi saada syvän vaivoja ja joutui mennä lääkäriin. No lääkäri, sellainen nuoremmanpuolinen mies, häntä tutki ja sanoi sitten, että nyt on niin, että ruokavaliosta on jätettävä pois kaikki voit ja rasvat. No Kalle ei ollut paljon lääkäriä kuuntelevinaakaan, kun hän oikein sijaläskistä tykkäisi. Kalle oli kotoon syömämeiningissä ja leikkaisi sijaakin, kun oikein leveän siivusyöksen. Ja siinä oli niin leveä läskiviiru, että sellaista lihaa ei enää olekaan. Sattui tulemaankin Matti kotti, Kalle poika, ja katsoi sitä isää heidän syömämeininkiä. Sanoi isälle, että mitä se lääkäri sinulle sanoo tuosta läskisyömisestä? Kalle hän sen kun pisti läskiä suuhun ja sanoi, että se on niin nuori lääkäri, se ei vielä tiedä mitään. Mut Kiikalaas kuuluu olevan niin varma lääkäri, että se tietää kaikki. Tästä tulikin pitkäksi ajaksi oikein elävä sanon tapa, että niin on viisasko Kiikala lääkäri.